Jeff Addai. Sukunda löytää Suoraniemen oikeasta laidasta. Suoraniemen loistava syöttö Esualle. Esua ajaa boksiin, toimittaa maalille, josta pääsee kotaan ja puskee pallon. Esua Sukundalle. Sukunda haastaa hyvin. Haastaa erittäin hyvin, pelaa Suoraniemelle laitaan. Sukunda lähtee haastamaan erittäin hyvin. Ja saa hankit Kotanen Puhtalalle. Sukunda pelaa loistavasti Kotaselle. Kotanen Mariin. Sukunda pelaa Kotaselle. Sadik löytyy keskiympyrästä. Sukunda pelaa laitaan Kotaselle, jossa on pitää pallon. Ahola. Kajetille laitaan. Sukunda liukuu erinomaisesti. Päästee väliin. Sukunda. Tilanne jatkuu. Sukunda lähtee.